Tervetuloa Sipa Jätkipäin. Tällä kertaa olisi tarkoitus lähteä tuonne Pudasjärvelle vähän vielä varttimailia harjoittelemaan tälle kesä, että ainakin jos ei mitään muuta, niin vähän saa harjoitusta tuohon varttimaille lähteä, kun niin vähän tullut tai ajettua. Kaiken kaikkiaan, niin saa sellaisen pikku tatsin siihen hommaan, mutta tosiaan, että Pimmerpartojen varttimailin näitä lokeja kun katselin, niin näyttäisi, että tälläkin vaikka tämä nyt oikein takauksilla on edelleenkään pitoja, niin pitäisi niin 11 alkavia aikoja saada tällä ajettua. Ainakin sen perusteella, mitä noita logia kattelin, niin lähdetäänpä sitä yrittämään sinne, että onnistuisiko se 11 puolella ajaminen tuolla Pudasjärvellä.
Kismittömän lähellehän se jäi sitä 11 niin puolelle menevää aikaa, vaan ei onnistunut. Olisi nyt saattanut varmaan, kun tarpeeksi monta vetoista tehnyt, mutta mulla tuo läppäri rupesi sekoilemaan, en saanut sillä säättyä yhtään mitään autoa, niin se pikkusen luistoestua ja lähtöä säätää sinne radalle kohdalle, mutta se jäi nyt tekemättä, niin varmaan nyt siitäkin jää vähän kiinni, että ei mennyt sinne 11 puolelle, mutta sitten tosiaan kun tulin tuossa kotiin, niin hoksasin, että takapää autosta ihan sen pikkusten öljypisaroiden peitossa ja mä join että onko sen pakoputkista tullut tuon moottoristakin ongelmaa, mutta näytäisi, että perään takakansi ja tiivistänyt on vuotamaan. Se on ruvennut merkkaamaan vähän reviiriäkin tuohon, että en tiedä onko se tiivistänyt niin lämpöä siellä, että se vuotaa vai mikähän se on tullut, mutta tämä varmaan me ajellaan kesän loppuun ja katsella sitä, kun pistää talliin, että mikä sille on tullut siellä.